No niin, nyt on taas energiajuoma kädessä. Mikähän tästä ei nyt saa selvää? Tässä lukee Create Unity Love Thirst. Tämä on aito alkuperäinen. 44 senttiä ja... Nyt en ymmärrä mikä tämän nimi on. Koska toi... Kult. Joo. Niin siinä varmaan lukee. Vaikeeksi tehty. Perusmäärä kofeiinia 32 taas ja sokeria on 9,8 ml. Eli tosi normaali juoma. Siinä. Tuo ääni tulee pesukoneesta. Se ei ole suinkaan suolistunut. Tämmönen mieto taas. Taas kerran. Vaikee. Mulla on enää jotenkin tukossa, kun nyt nää mikään ei oikein haise miltään. Kyllä se on sellainen energiajuomainen juomainen aromi on. Ja hapan taas jälkimaku. Vähän liian hapokas. Ihan ok, mutta... Joo. Tölkkihän on kyllä hieno. Tykkään tuosta kielestä tässä ja siihenkin on piirretty vielä lisää. Ja... Sitten kukkanenkin löytyy tuossa sekä arpakuutio. Tässä on monenlaista kuvaa. Mutta juomana se ei kuitenkaan kovin erikoinen, että semmoinen ihan perus 3/5.